Tänään me pelataan tämmöstä autopeliä. Mä aloitin tän oikeastaan jo, niin mun kaveri tuossa kattoo itse tekemäänsä juuri äsken tekemänsä YouTube-videota. Hän laittaa sitä vielä YouTubeen. Ja nimensä on Emil, joo, mainitsin sen jo yhdessä videossa. Tänään me pelataan tämmöstä kilpa-autopeliä. Drift Max, joku 3D-hössäkkä, joku tämmönen. Tää on siis autopeli, missä harjoitellaan näitäkin ajamaan, siis tarkoitan. En osaa puhua tänäänkään. En ole koskaan osannut puhua kunnolla. Tänään siis pelataan tämmöistä peliä ja no, toivottavasti tykkäätte videosta ja muistakaa ihmeessä kommentoida mitä mä voisin pelata. Tässä täällä mun puhelimella lataa pelejä tai tälleen. Jos joku vielä kerran miettii ja kysyy, että millä mä kuvaan, niin mä kuvaan Mobizenilla. Täällä näette tässä Mobizen. Siinä. Jos joku miettii, että mikä tämä on, niin tällä pystyy siis liftaa. Esim. Mä näytän, oottakaa pikku hetki. Sitten tälleen. Noin. Mä en sitten ihan varma meneekö tää video tubeen. Eiku, kyllä tää menee tubeen. Joo, kyllä tää menee tubeen. Joo, kyllä tää menee tubeen. Joo, mä tiedän sen. Mä laitan tän tubeen. Jos tykkäätte tästä videosta, muistakaa ihmeessä painaa tykkäystä, eli peukkua ylöspäin. Ja jos ette pidä näistä mun videoista, painakaa sitä pienempää sitä peukkua alaspäin. Mutta painakaa sitä isompaa tykkäystä, siitä tulee ainakin mulle hyvä mieli. Tilatkaa ihmeessä kanava ja ketään ei kiinnosta tämmönen Mobile Strike-peli. Muistakaa ihmeessä tilata kanavaa, jos tähän videoon 3 tykkäystä, niin tulee taas joku pelivideo. Okei. Kyllä mä teen ihan muutenkin videoita. Esim. Mikäköhän seuraavaksi tulee? No sitä ei vielä tiedä. Kiitos kun katoit. Sä oot mun puolesta sitten hidas auto.